No moro. Näyttää siltä, että meillä on alkamassa yhteinen polku Tredussa. Tuu vain rohkeasti peremmälle. Tredu on täällä sua varten. Täällä Tredussa on vuosien varrella opiskellut kaikenlaisia tyyppejä, ja ollaan siinä samalla opittu itsekin vaikka mitä. Haluttaisin jakaa sun kanssa pari tärkeintä oivallusta. Kuulluksi ja nähdyksi tuleminen lähtee pienistä arjen hetkistä. Siitä, että tulee kohdatuksi omana itsenään. Opiskelua tukevaa ja innostavaa oppimisympäristöä tehdään yhdessä. Opiskelijaelämä ei ole aina helppoa. Tasapainoilu harrastusten, työn, sosiaalisen elämän sekä muun hyvinvoinnista huolehtimisen välillä voi aiheuttaa stressiä ja yllättävä vastoinkäyminen voi horjuttaa kokonaisuutta rajustikin. Yksin pähkäillessä elämän haasteet saattavat näyttää lannistavan isoilta, mutta yhdessä pohtien niihin yleensä löytyy ihan selkeitä ratkaisuja. Voit jutella asioista opettajasi kanssa. Lisäksi käytössäsi on laaja tarjonta palveluita erilaisiin tarpeisiisi. Opintoohjaaja, kuraattori, terveydenhoitaja, lääkäri, psykologi ja kaikenlaista muuta. Ollaan huomattu, että asioilla on tapana järjestyä. Tästä se lähtee. Ja hei muista, että me ollaan täällä sua varten. Tredu on rohkee, retee, reilu.